Okei. Tässä kohdin mä vilpittömästi luovutan. Mulla on aivan liikaa ajatuksia päässäni. Ne eivät sinänsä vaadi käsittelyä, vaan, tai ehkä ne vaatii vähän semmoista tapetille laittamista, mutta jotenkin mä ihan ensiksi mietin tuossa, että miksi mulla pitää aina olla se jonkinlainen hälinä päällä, esimerkiksi YouTube-videoiden muodossa, kun mä menen nukkumaan. Mä ainakin pidän jonkinlaista höpinää yllä iltaisessa äänimaisemassani, kunnes pääsen nukkumaan tai kunnes olen riittävän väsynyt, että voin harkita edes rauhoittuvani lopullinen laskusilta tai laukaisualusta tai kiitorata nukahtamiseen. Ja nyt äskenkin mä huomasin, että oli ihan mukavaa, kun tietää kyllä, että ei pysty vielä nukahtamaan, mutta ei tarvitsekaan sitä videota nakuttamaan tai paasaamaan siihen taustalle. Ja tämä ei ole nyt kritiikki sinua kohtaan, arvon kuulija, että et saisi elää juuri siten, kuten sinusta tuntuu. Olen vain välillä itse vähän, en ehkä turhautunut, vaan mietiskelevä, että miksi näin on. Kun yllättäen ne hiljaiset hetketkin voivat tarjota semmoisen odottamattoman hengähdystauon kaikesta siitä, mitä olen päivän aikana kokenut. Ja tällaisten öisten videoiden funktiokin, niin siitä on aika kauan, kun on viimeksi ollut mitään yöllisiä tai sohvallisia tai sängyllisiä höpötysvideoita. Koska mä en enää ollut, tai ehkä mä olin jo niin tinkimättömän rehellinen niiden tarkoitusperistä, että mä en enää uskonut itseeni. Tai mä en saanut itseäni enää motivoiduksi tekemään niitä höpötysvideoita. Mutta joskus kuitenkin syttyy semmoinen odottamaton kipinä, ja mun mielestä toi on terminä ehkä vähän huono. Mutta ei kipinä, mutta jotenkin tuntuu siltä, että nyt aika oli jollain kierrolla tavalla otollinen. Että voisi tehdä taas vähän pohdiskelua öistä, yön pimeydessä. Vai johtuukohan se kenties siitä, että kokee, ettei ole enää riittävän hyvä näihin hommiin? Koska jos ajatellaan, niin katsojamääräthän ovat alati tippumaan päin. Ja sekin on vaan semmoinen outo, kyltymätön. Onko se sana, mitä haen tähän väliin, niin kyltymättömyys, vai miksi niiden lukemien pitäisi olla jotain useita satoja, ellei useita tuhansia? Jos ajattelet, että sinulla on yksikin ihminen, joka
tämän tietoteknisen rajan tuolla puolen sinut kuulee, niin eikö senkin pitäisi olla jo sen kaliberin etuoikeus, että sitäkään ei moni pääse kokemaan. Jotenkin tuntuu, että itsekin olen herkästi kompastunut tähän internetin tarjoamaan yltäkylläisyyteen vähän väärällä tavalla ja ruvennut kauhovin liikkein vaatimaan itselleni lisää. Tässä oli joku punainen lankakin, mutta mä sen kadotin sillä tavalla, että se saattaa olla kuitenkin myös samalla semmoinen kelpaamattomuuden tunne, mikä on korostunut. Ja silloin sitä epätoivoisesti etsiskelee kaikenlaisia todisteita ympäriltään kelpaamattomuudestaan. Samalla sulkien itsepintaisesti silmänsä niiltä aspekteilta tai niiltä argumenteilta, jotka taas puhuvat kelpaavuutesi puolesta. Ja kelpaavuuskin on vähän väärä sana tässä öisessä kontekstissa, rakas kuulijani. Arvo, kelpaavuus. Onko sitten jollain tavalla kelpaavuus kateissa? Ja voisiko kelpaavuuden palauttaminen olla jonkinlainen konsti, jolla etsimme voinnin paranemista? Olenhan minä usein joutunut todistamaan mielihyväryöpyn, jos satun näkemään vaikka ulkoisen itseni otollisesta näkökulmasta tai varjoista valaistuna sillä tavalla, että tuleekin hyvä mieli ulkonäöstä hetkeksi, niin ehkä sen takia kelpaavuus on se sama. Iskee samaa nuottia pääni perukoilla, että täytyy saada kelpaavuutta. Ja sitten kun sitä kelpaavuutta alati jahtaa, niin myös kielteinen vaikutus särähtää yhtä voimakkaasti. Jos jokin myönteinen kokemus tai jos jokin asia auttaa sinut näkemään itsesi myönteisessä valossa, niin saatat voida siinä hetkessä hyvin, mutta myös päinvastoin sillä on yhtä suuri voima. Alapeukut ja muut ikävät rumaahiset särähtävät korvaan entistä ikävämmin, kun rakennat itsellesi kelpaavuutta. Minä siis. Minä rakentelen täällä itselleni kelpaavuutta, minkä kerkeän. Ja se on erittäin helppo purkaa osiin ja sitä on erittäin helppo myös ravistella ja sen tasapainoa horjuttaa. Nämä on tämmöisiä ajatuslankoja sen takia, koska kyllä mulla oli tuon kelpaavuuden suhteenkin jotain maiskuteltavaa tässä yön pimeydessä. Mutta ikävä, että mä joudun nyt name-droppaamaan tässä Jordan Petersonin, koska se on jotenkin niin, hän on jotenkin niin jakava, mielipiteitä jakava ukkeli. Mutta mun mielestä oli jotenkin kaunis se hänen lauseensa, että mieti, miten kohtelisit itseäsi, jos olisit joku, josta välittäisit. Ja se synnytti sitten mulle taas kaikenlaisia lankoja pääni sisälle, mitkä jäivät kulkemaan omia polkujaan, että rupesin miettimään sitten kaikenlaisia ihmisiä, että miten olen kohdellut heitä, joista olen välittänyt.
Välillä olen onnistunut, pitänyt huolta, ottanut toiveensa huomioon, leikkinyt kuulevaa korvaa, koska aina on kuitenkin ollut pään sisällä semmoinen nakuttava tarve olla hyvä ihminen. Ja mitä hyvät ihmiset tekevät? No hehän kuuntelevat tämän toisen ihmisen murheita. Ja minä sitten kuuntelin toisten ihmisten murheita ja mä en millään meriitillä sanoisi enää nykyään olevani hyvä ihminen, vaan tämä varjojen klonkku on muuttunut tai vääristynyt. Vai onko sieltä alta sittenkin tullut se todellinen minä sitten lopulta esiin, kun no en minä kyllä halua semmoista aitoa minä ruveta tässä yön pimeydessä nimeämään. Mutta tuntuu kuitenkin, että ehkä jotkut osat itsestäni jätin tosiaan pimeään peittoon ja oli semmoinen epätoivoinen kaapiva tarve olla hyvä ihminen. Sanon jotain, mitä pelkään. Pliisu ihminen. Joka ei kuitenkaan sitten lopulta, ainakaan allekirjoittaneen mielestä, ollut täydellinen, täysin rehellinen tulkinta itsestäni. Mutta jotenkin mä siitä kuitenkin liikutuin siitä ajatuksesta ja konseptista, että mä en tiedä, että irtauduinko mä siinä hetkessä itsestäni näkemään, kuinka huonosti kohtelen itseäni. Mutta kun eihän minua voi siitä tilille vaatia, mitä kaikkea olen päätynyt tekemään itselleni. Jos mä vaatisin itseni näistä kaikista asioista tilille, miten olen kohdellut lähimmäisiäni tai itseäni tai ohikiitäviä tuttavuuksia, niin sehän vain syventäisi. Sanotaanko niitä nyt kärsimyksiksi vai mielenterveydellisiksi ongelmiksi vai miksikä sitä syyn takeutta pitäisi sitten nimittää, että sisimmässäni aina soi semmoinen syyttävä fanfaari ja pintaan nousee kaikenlaisia hetkiä, jolloin olen kaltoin kohdellut ihmisiä ja olisin voinut ehkä kantaa itseni paremmin, kypsemmin, avarakatseisemmin, aikuismaisemmin. Mutta toden totta jossain vaiheessa oli kuitenkin sillä tavalla, että nyt pitää käyttäytyä, mitä hyvä ihminen tekisi. Pudotus oli sitten kova. Tai en tiedä, ei välttämättä puhuta pudotuksesta, mutta pikkuhiljaa mä olen kuitenkin yrittänyt. Mä olen tehnyt kaikkeni, jotta mä voisin vihata itseäni ja toivoa omaa kuolemaani. Sillä tavalla, että mun olisi parempi kuolla pois, että mä itsekin uskoisin sen niin kuin syvällä vakaumuksella. Niin sellaista työtä mä olen tässä nyt jotenkin aamullakin, kun mä laitan kattolampun päälle ja näen tämän turvonneen vartaloni ja jotenkin sitä kokee itsensä aika kokonaisvaltaisen vastenmieliseksi nykyään. Niin nyt mä niinku etsiskelen tässä sitten keinoa välittää itsestäni. Se ei saa tulla sen kautta, että kuunnellaan taas
positiivisia palautteita, koska just se, missä tässä kannattaa nyt, mihin tässä kannattaa nyt kiinnittää huomiota, tämä on huomio minulle itselleni, ei teille. Että jos mua kattoisi vaikka 25 tyyppiä edelleen kaikkien näiden vuosien jälkeen, niin kaikista näistä vastoinkäymisistä huolimatta nämä kyseiset ihmiset haluavat tietää, mitä minulle kuuluu ja toivovat minulle hyvää, niin ei tarttis. Mun mielestä ihminen ei tarvitse, minä en saisi vaatia enää enempää vakuuttelua, koska olen kerta toisensa jälkeen saanut myönteistä palautetta juuri sillä hetkellä, kun sitä on eniten tarvittu. Eli sen suhteen ei pitäisi olla mitään epäselvyyttä. Mutta jotenkin ihminen katsojamäärien romahtaessa ottaa sen ikään kuin väitteensä tueksi, että katso nyt, sinusta ei ole mihinkään ja nyt sinä olet vain enää hylkiä ja erakko. Outcast, leper, lepratautinen. Vähän dramaattisia ja jyrkkiä sanoja, mutta se on se, pitääkö nyt sitten sanoa, että se on se mielensairaus, että poimitaan niitä todistuskappaleita sieltä täältä, jotta voitaisiin rakentaa semmoinen läpikotaisin kelpaamaton kuva itsestään, itseinhonsa tueksi. Tuo on ehkä vähän väärin sanottu, koska hitsiläinen. Kuinka paljon ihminen sitten voi inhota itseään? Niin tämän takia mulle oli jotenkin tärkeä kuulla ne Jordan Petersonin sanat siitä, että miten kohtelisit tai kohtele itseäsi kuin kyseessä olisi joku, josta kusta välität syvästi. Niin siinä vaiheessa sitten lähti tosiaan se aivoriihi pahemman kerran käyntiin, että vaikka olisin minkälaista kritiikkiä niskaani langetellut vuosien vieressä ja yrittänyt olla mahdollisimman rehellinen ja avoin siitä, kuinka paska jätkä nyt satunkaan olemaan. Niin siitä huolimatta jossain vaiheessa mulla on ollut ihan aito pyrkimys ja pään sisällä raksuttanut rattaat, että voinko auttaa tätä ihmistä jotenkin. Mä tiedän, että vaikka ne motivaattorit olis miten kierrot ja epäaidot ja mä olisin niin kuin jotenkin ajatellut vaan omaa parastani tai vaikkapa, että mitä hyvä kumppani tai mitä hyvä ystävä tekisi tässä vaiheessa, niin on yritetty kuunnella, auttaa ja tehdä moraalisesti oikeita valintoja. Eli olenko siis, tästä ei nyt varmaan kannata eksyä semmoiselle sivuraiteelle, että mitä on aito välittäminen ja minkälaista vispilän kauppaa ihmissuhteissa aina käydäänkään. Tai minkälaiseksi minä olen välillä kautta pahimmillaan sen kokenut. Mutta että jotenkin tuli semmoinen surumielinen tajuaminen, että en välitä itsestäni enää kamalan paljon. Vaihtoehtoisesti kysymys, jonka voisimme esittää, on, että olenko koskaan välittänyt itsestäni erityisen paljon. Mä näen vain sen turvonneen kehon, törkypäisen, rastapäisen törkypään, vaikka tämä vartalo on kantanut minua pyyteettömästi, välittänyt, pitänyt minut jalkeillani, jalat ovat vahvistuneet, vaikka paino on noussut, niin se on mahdollistanut useiden kilometrien kävelylenkit läpi Hyvinkään.
nyt ruveta, ei mennä semmoisille spirituaalisille äärilaidoille, mutta minun kehoni on yrittänyt kantaa minua ja ansiokkaasti onkin kantanut läpi kaikkien oikkujeni ja kaikkien niiden päihteiden läpi, mitä minuun on tungettu. No entäs sitten mieleni? Voi kuulkaa, minkälaisissa päihtymystiloissa minä olenkaan istunut tuon tietokoneeni edessä yöaikaan ja sitten harhaillut tupakkahuulessa syksyisillä kujilla ja talvisilla kaduilla ja kevätsateen kostuttamilla asfalteilla läpikotaisin ja haastanut mieleni sekoamaan yhä syvemmin ja yhä syvemmin. Ja silti tässä hetkessä mä voin jokseenkin koherentisti keskustella teidän kanssanne tai tehdä tämmöistä tilintekoa ja huomata, että mun mieli ei ole antanut mun vajota, vaikka mä olen yrittänyt vajota. Ja mun kehoni ei ole antanut mun tuhoutua, vaikka mä olen yrittänyt tuhoutua. Eli mä olen epätoivoisesti etsinyt henkiseltä sektorilta ratkaisuja buddhalaisuudesta. Ja mä olen välillä pohtinut, minkälaista olisi kääntyä Jumalan, Jeesuksen, Kristuksen puoleen. Tai sitten mä olen kuntoillut, mä olen supistanut kehoani, mä olen tehnyt itsestäni lihaksikkaamman. Tai sitten mä olen ahtanut kaksin käsin suklaata itseinhon kourissa ja yrittäen kaikkeni, jotta voisin vielä sytyttää lapsenomaisen innostuksen pääni sisällä. Mä olen kahminut kofeiinia, piristeitä, suklaata. Tehnyt kaikkeni, jotta voisin olla innoissani jostakin. Vaikka kultainen sanonta kuuluu, ei kukko käskien laula, niin mä en pysty pakottamaan, piiskaamaan sitä esiin. Ja silti joka kerta, kun ajatellaan, että nyt on kaikki toivo mennyt, niin jonkun oudon sattuman kautta löydänkin kauneutta öisiltä kaduilta tai sateenvarjon alla ropinan kuuntelusta. Ja en ehkä halua sanoa niin rohkeasti väittää niin rohkeasti, että kyllä juuri tässä on hyvä, mutta jostain silti rientää apuun sellainen kiitollisuuden tunne. Yhtäkkinen kiitollisuuden. Ja siinä on mun mielestä ollut aina välillä ripaus mystiikkaa, vaikkei uskoisikaan mihinkään meitä suurempaan tai tuon puoleiseen, niin mä oon aina itse tykännyt siitä, että mukana menossa on ripaus mystiikkaa. Ja jos ihminen on tehnyt kaikkensa nitistääkseen mielensä ja tuhotakseen kehonsa ja vajotakseen yhä syvemmälle varjoihin, niin mistä se toivo sitten kumpuaa? Mä en yritä tässä perustella enkä argumentoida minkään ylemmän puolesta, mutta se on mulle se mystinen jyvänen, mikä kaikkia olosuhteita ja järjenjuoksua vastaan nousee vielä yön pimeydessä hohtamaan. Ja sille, no en yritä tässä sanoa, että puolesta puhuisin minkään henkisen, mutta se on silti kummallinen aspekti minussa itsessäni, että vieläkin haluaa. Ehkä, onko sitten lopulta joku kauhean pinnallinen, tiedättekö, perustavanlaatuinen joku. Niitä sanoja on niin monta, ja minkä tahansa ottaisitkin lähempään tarkasteluun, niin se sana olisi ruma. Esimerkiksi kunnianhimo. Haluaisin olla hoikka DJ. Katson aina YouTubesta näitä videoita, missä ihaillen katson heidän hoikkia vartaloitaan. Ja sen takia he varmaan menestyvät. Mutta kun me ei voida puhua tästä asiasta, kun se on niin... Miten se pyrkimys on niin huono? Ja, siis ei se ole huono, mutta tässä videossakin niin
Tuntuu siltä, että ei haluaisi eksyä tollaselle pinnalliselle sivuraiteelle. Tuntuu jotenkin, että eikö se välittäminen itseään kohtaan voisi löytyä jostain muualta kuin näiden materialististen tai kunnianhimon tai maineen ja mammonan jahtaamisen kautta. Olimmepa me loppujen lopuksi Jordan Petersonista mitä mieltä tahansa, niin se lause on kyllä semmoinen, mitä ilman tätä videota ei olisi edes olemassa. Ja samalla mulle tulee kyllä mieleen yksikin instanssi, kun tänään taas kerran, tai en oikeastaan taas kerran, vaan outojen sattumuksien kautta eksyin katsomaan erästä vähän vähemmän tunnettua ulkomaalaista tubettajaa, ei siis Suomesta, vaan ihan mistä lie, varmaan Amerikasta. Ja hänellä oli sitten ollut tuorein video sairaalan vuoteelta, että hänellä oli happiviikset ja liikapainoa ja en tiedä, oliko kyseessä jokin muukin terveydellinen hätätila, mikä häntä piinasi juuri siinä hetkessä. Ja vaikka mä en ole edes luonut mitään pitkän linjan katsoja suhdetta, että mä olisin häneen erityisen kiintynyt, niin silti tuli hetkessä semmoinen olo, että onko nyt kaikki hyvin, koska edellisestä videosta oli kulunut jo 4 kuukautta. Ja viimeiset videot oli tosiaan kuvattu sairaalavuoteella ja antaen kierrosta jostain vuodeosastolta. Sightseeing tour. Niin kyllä siinä hetkessä tuli semmoinen olo, että pidinpä minä siitä tai en, ja pakeninpa minä sitä tai en, kuten varmasti tulen pakenemaan, niin on silti tärkeää tiedostaa, että ihmisellä on vastuu, varsinkin näin pitkän ajan jälkeen, niin minulla valitettavasti on kyllä vastuu antaa edes jonkinlaista selontekoa välillä. Missä mennään, koska jos tämmöinen harvakseltaan katsottu tubettaja, mitä minä vilkaisin, niin siellä oli 2-3 kommenttia, että onkohan sinulla kaikki hyvin. 4 kuukautta on kulunut, mitään ei ole kuulunut kyseisestä tubettajasta ja videot ovat päättyneet sairaalan tunnelmiin, niin totta kai siinä vähän tulee semmoinen olo, että onko tämä ihminen nyt nukkunut pois muutaman kommentin saattelemana, että oliko hänellä sitten omaisia tämän kaiken ulkopuolella, että vai jäikö se siihen 2-3 kommenttiin siellä kommenttiosiossa, että onkohan sinulla kaikki hyvin. Ai, en. Jotenkin tämä kaikki, en tiedä onko minkälaista tapaa nivoutua, näiden asioiden nivoutuminen yhteen. Se on melkein lähestulkoon mahdotonta, mutta tällaisen tunneryöpön se kuitenkin sai aikaiseksi ja ajoi minut myös jahtaamaan tämänpäiväisiä kokemuksia ja tuntemuksia siitä kaikesta, mitä tänään on tapahtunut. Ja kaiketi loppukaneettina mä ajattelin, että oli ihan kiva huomata, että vaikka mua ei nukuttaisikaan, niin jotenkin ei ollut kauhean pelokas olo. Jotenkin se rappukäytävän
mekastus ja jalkojen kopset tuolla oven tuolla puolen, niin se kuhina tuo jonkinlaista lohtua, turvaa tai mitä vaan. Vie vähän semmoista tyhjiön tunnetta ehkä pois. Niin olisi hyvä joskus suoda itselleen sellainen meditatiivinen hetki, mikä ei ole täynnänsä kaikenlaista älylaitteiden pauhua ja sosiaalisen median shokkivärejä. Mä muuten tosiaan nyt otin sitten Twitterin ja Instagramin pois ja laitoin estot myös, tai ainakin tulen laittamaan myös ylilaudalle estot. Ikävää, että mun aivoni heti syyttävät minua vilpillisyydestä, että näinköhän tulen onnistumaan siinä hankkeessa, niin mun on jotenkin aina pakko sanoa se heti, että nyt vilpillisyyden kellot soivat pääni sisällä tajuntani perukoilla, että pitää heti olla jotenkin itsensä tasalla 100-prosenttisesti ja myöntää, että et välttämättä olekaan tehnyt, mutta Instagramin olen poistanut kännykästä ja Twitterin. Se on yleensä se, mitä mä väkisin selaan. Ja sitten mä olen laittanut kaikille musasaiteille estot, että mä en selais biisejä. Mä olen yrittänyt, puhutaan tää nyt nopeasti läpi, että mä oon yrittänyt niin monta vuotta selittää teille, että miksi se on mulle niin kauheeta, mutta se, että mä tungen väkisin suklaata ja kahvia naamariin, että mä voisin selata vielä yhden biisin, koska se on jotenkin kytköksissä mun haaveisiin ja kelpaavuuden tavoitteluun, niin siitä on tullut niin paha kipupiste, märkivä haava suorastaan, että mä nyt laitoin ne estot niille saiteille, että mä voisin pitää edes, mä pidän sitä niin kuin ikään kuin lupauksena itselleni, että se ei ole asioiden päätös, vaan se on loma, jotta mä voisin katsoa, että jatkuuko se tämän loman jälkeen. Eli kysymys on siitä, että millä tavalla mä tarkastelen koko suhdettani siihen asiaan, että mulla oli aina se, että jos et sä ole alati valppaana, niin mieti kuinka mystisiä kokeellisia kappaleita sinä saatat missata. Nyt mä ajattelen sen silleen, että nyt sun täytyy ennen kaikkea levätä, jotta jos sinun mielenkiintosi tähän harrastukseen on todellinen, niin se palaa kyllä uudestaan ja entistä niin kuin revitalisoidummin. Eli sä tulet niin kuin uudelleen virkistyneenä takaisin, jos sä annat itselle sen tauon. Tauko ei tarkoita sitä, mitä kaikkea sä voit menettää, vaan mitä kaikkea sä voit saavuttaa pitämällä sen tauon. Ja ilmiselvästi, koska se on niin vaikeaa pitää se tauko, niin mä toivon, että se pitää takanaan jonkun suuren palkinnon, jos vain antaa sille asialle, hankkeelle kaikkensa ja pitäytyy päätöksessään levätä tällä sektorilla tai tämän asian suhteen. Kyllä se on vaan niin kovin tärkeää nyt se lepo. Mä muutun yhä syvemmin sellaiseksi ihmiseksi, mikä mä en ollenkaan välittäisi olla. Ja mä teen kauheita ratkaisuja ihmissuhteissani ja tappelen vimmaisesti ja syytän muita ongelmistani. Mitä enemmän mä syöksen itteni syvemmälle stressin ytimeen, niin sitä paskempia ratkaisuja mä teen sitten ihmissuhteissani ja ne sitten taas kasvattavat sitä stressiä ja oman tunnon tuskia omalta osaltaan entistä enemmän, kun tajuan kuinka huonoa käytökseni on ollut ja kuinka paljon se sisäinen kipuilu sitten saa minut käyttäytymään myrkyllisesti. Semmoinen, tiedättekö, pieni hiertävä aggressiivisuus koko ajan säteilee minusta ulospäin, että ei jotenkin ole kiva sanoa mitään, kun kaikki
kumpuaa sellaisesta aggressiivisesta tai semmoisesta haluan provosoida paikasta ulospäin. Niin se on kauheata. Sitten mä jotenkin vaikenen ihan täysin lopulta, kun tulee semmoinen olo, että hitto, älä tee sitä enää. Et sit mä oon mieluummin vaan, että mä en puhu yhtään kenellekään, koska en pysty sanomaan enää mitään, mikä ei jotenkin pitäisi sisällään semmoista aggressiivisuuden, katkeruuden, kateuden, ihan mitä tahansa negatiivisia tunteita onkaan, niin ettei se pitäisi sen siementä sisällään se, kun ne sanat ja ajatukset ja tunteet lähtevät eetteriin, niin mä toivon ja uskon voivani vaimentaa sitä, kun mä vaan ensin työstän näitä mun vallitsevia, ilmiselviä, ei kipupisteitä, vaan ongelmia. Tosi kömpelö sana tässä kontekstissa, mutta se nyt sallittakoon, että mä työstän nyt näitä ongelmia, jotta mä voisin hengittää vapaammin ja jotta mä en enää niin aktiivisesti olisi niin myrkyllinen ulospäin. Te olette nähneet vaan tämän puolen, tai no, te olette nähneet kyllä monenlaista, mutta kyllä olen ollut niin kauhea, että jos tätä ongelmaa setvimällä ja näitä tiettyjä sivustoja ja tiettyjä rutiineja välttelemällä, mä voisin pikkuhiljaa vähentää sitä käytöstä, mistä mä en kauheasti itsessäni pidä, niin se olisi jo suuri voitto. Toivottavasti mä en ole liikaa hengittänyt kameraan tämän lähetyksen aikana, ja toivottavasti jotain tallentui sitten. Hyvää yötä kaikille ja kiitos, että kuuntelitte.